valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö on hyväksytty ja kiiritykseen laukkaavat numerot 2 Kleine Maria sekä numero 5 Retuperän Bröitte. Nyt on laukalla numero 4 Get Heavy. Kurvi mentäessä 3 Gisela Luxi tavoittelee keulapaikkaa numerolta 1 Reading Girl, mutta ei pääse edelle. Ja näinpä Gisela Luxi nyt johtavan Reading Girlin kantaan. Kolmantena tulee numero 6 Still Loving You, joka laukkaa samassa. Still Loving You laukalla ensimmäisessä karteessa 3. sijalta. Näin 7 Lumiliina etenee sisärataa pitkin nyt 3. Ulkopuolella on toista rataa ilman vetoapua. Juokseva 8 Mr. Point. Taustalla haparoi uudestaan 4 Get Heavy. 500 metrin väliaika on 20.1.0. Puolitoista kierrosta matkaa maaliin. 9 First Love Boko löytyy toisesta ulkoa sisärataa pitkin ravaa 4. numero 10 Whatever. Ja muut ovat jääneet reippaasti. Seuraavana on 4 Get Heavy, sitten 6 Still Loving You, 5 Retuperän Bröit ja viimeisenä numero 2 Kleine Maria. Näin tullaan kohti etusuoraa ja numero 1 Reading Girl. Tuomas Korvenoja jatkaa johtopaikalla. Sen ulkopuolella puolittain numero 8 Mr. Point. Toisessa ulkona 9 First Love Boko. Ja täyteen on tulossa 1000 metriä. Se tapahtuu Reading Girlin johdolla ja väliaika on 19.5. Kolmonen Gisela Luxi johtavan takana. 3. sisällä numero 7 Lumiliina. Sitten 10 Whatever sisärataa 4. Tätä joukkoa jahtaa numero 4 Get Heavy, josta parikymmentä rakoa numero on 6 Still Loving You. Sitten 2 ja Kleine Maria ja viimeisenä on numero 5 Retuperän Bröit. 800 metriä matkaa maaliin. Numero 1 Reading Girl jatkaa tuulen halkojana. Sen takana sisärataa pitkin jatkaa puolestaan 3 Gisela Luxi. Ja toisella radalla ilman vetoapua viimeiselle takasuuralle 8 Mr. Point. Toisessa ulkona 9 First Love Boko. 3. pari 7 Lumiliina, 10 Whatever ja 18.0 väliaika 3.500. Nyt liikkuu vauhdilla numero 6 Still Loving You, joka tavoittaa pääporukkaa, on tällä hetkellä sijalla 7 ja nyt jo Whateverin tuntumassa. Kirii 3. rataa ja kirii hyvin. Reilut 300 metriä matkaa maaliin loppukaarteessa. Ja 3. iskee myöskin 9 First Love Boko toisesta ulkoa, kun lähdön johtopaikalla jatkaa numero 1 Reading Girl. Reading Girlin johdolla tullaan maali suoralle, uusi laukka numerolle 6 Still Loving You. 2. pysyy 3 Gisela Luxi, sen takaa 7 Lumiliina nousee kiriin toiselle radalle ja on 3. Reippaat 100 metriä matkaa maaliin numero 1 Reading Girl jatkaa johtopaikalla. Hyvin tulee loppua numero 3 Gisela Luxi ja osallistuu vielä voittokamppailuun. Lumiliina on 3. Reading Girl vastaan Gisela Luxi ja se on lopulta tasaista. Viimeiset 500 metriä, 16.5, Sista Femhundra meter, Sexton Fem. Seuraava lähdön 2 esittelyyn 8 minuuttia. Otto minuuttia, Rattille Villering, Loptvo. Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 1 Reading Girl, 18.1 voittotulos. We'll be right back.
Etusuoralla esittäytyy ensimmäisen lähdön voittaja numero 1, Reading Girl. Kotihalli Oy on Reading Girlin kasvattaja, Oy Trot Espoosta omistaa ja Tuomas Korvenoja ohjasti ja valmentaa. 18-1 oli voittotulos, lämpimät onnittelut. Tänään Tuomas Korvenojalla vielä monta muutakin hyvää voittosaumaa. Gollum, Glory Dancer, Willy Jenkki, Ivory Queen hänen tallistaan tulessa. Ja viikon päästä sitten Vermossa Korvenojan nelivuotistähti Jontti Boy avaa kauden 2015. Sitä kannattaa tulla sankoon joukkoin tänne Vermoon katsomaan. Reading Girlin emä Reading Lady, yli 160 000 euroa tienannut suurkilpailu menestyi ja voitti urallaan muun muassa Arvid Ovalin Tamma Derbyn sekä Tamma Kriteriumin. Vahvistetaan ensimmäisen lähdön tulojärjestys. Se on 1, 3,